Tapa se. Hyvä. Katos vittu, se on mennyt. I need you to attack this objective. Vähän on vittu rappukäytävä porukka. Vittu, siinä on leikkaa, antaa smurfin mennä, noin. Mä täällä olla ketä. Voi vittu, mä en oo saanut vielä mitään. Vähän pätkii. Täällä on niin kova sota, ettei mitään järkeä. Täällä on ammoksia, hei. Hei, heitäs medpacki. Yes. Viimeisen rynnäkön aika. Let's go. Metsä pääs juoksemaan ihan läpi vaan.